Mutta otetaanko tää tähän väliin? Otetaan ukkospultti Thorsilta. Ja varmaan viimeinen meidän set esikinen, että ensi vuonna jos saatavillaisinkaan. Onko tämmönen ukaasi? Niinhän ne sanoo, kun on niin kallis ja huono kokonen iso pakku. Laitetaan menemään. Laitetaan. Ii saakeli. Onko tää aito Thors ukkospultti? Sehän oli ihan suunut. Ja ostaa kunnollisia seuraavalla kerralla.